lopeta, toi tulee mielettömän. Hei, mä tuun hulluksi tästä ikävästä, mä sanon äkkiä vaan, että muista lukkee katkis musta, se papi kuulustus on ensi viikolla. Lopeta! Hei, minun on pakko lopettaa, kun Kerberos on niskas. Niin, Virpi. Mut hei, tee vielä vähän suukkaata. Niin, niin minäkin, no. Hei, hei. Hei, Virpi laittaa terveisiä. Joo, oikein sydämen pohjasta. Hei, mitä siellä nyt laskusta rähiset? Mehän ennenkin jo maksat siukia puolestaan. Joo, mut nyt sä muutat pois ja mä joudun makseleen. Kuule, nyt ei soitella. Herra isä, kuule, mi on niin paljon siulle piffaan, joo, että elämän ikkäis, miten siellä ilkiät. Mutta mua ärsyttää toi pussaus lähti. Muista sitä keijoa vähän kuule välillä. Et siellä ymmärrä, että me yritän unohtaa koko ketalle. Ha-ha, jos pystyt kuule. Se voi tulla takas. Nuoruuden rakkaudet on tommosia. Tämä ei tule. Mm. Miten sä oot noin kärtty? Miks? Taas on niin tyhjää. Onko sinun niin kuin säpinäosastolla vähän niin kuin hiljaisella? On. Ulkoministeri on soittanut muutaman kerran, mutta se on yhtä tyhjän kanssa. Niin. Sellainen saamari pitkä hujoppi kävi lauttasaarista, että treffeille en mennyt. Petteri soitti, mä sanoin, että se on loppu. No, mutta eihän se nyt kolme äijää ole ennenkään sinun elämässä kaatu. Mm. Kyllä se risukassakin, kuule joku vielä ukko kirkastuu. Okei, yksi on, mutta en mä oikein tiedä sitä. Kerro, heti. No sen mä seuraan sitä, mä luulen, että se on yksi hammaslääkäri. Oot siellä taas seurannut kaksi lääkäriä. Ei, kun se tuli mua rapussa vastaan. Samassa, missä on meidän maahantuonti. Niin. Mä luulen, että sillä on vastaanotto siinä. Mä ajattelin, että jos menisi vaikka tarkastukseen. No pitäis tietysti mennä kuule, mennään yhdessä. Mie tuu mukaan, jos se kerran niin komia on. Et tuu. Kuka siellä on? Nää kertuu loo kotikäynnin. Se on vaan ulosottomies. Joo, mutta avataan sitten, kun loppuikkäs voi piileskellä.